No niin, morjesta vaan kaikille. Tientuke taas täällä ja jatketaan Viri CBR-projektin parissa. Tänään olisi kansihommia tiedossa. Jotkut oli siellä kommenttiosiossa ja kovasti huolissaan tästä kannesta. Ja tässä on kansi. Tää on Sebarin vakiokansi, 28 mm imuventtiili, 24 mm pakoventtiili. Puristussuhde on vakiona CBR:ssä 11:1. Ja siinä on niitä kuutioita 124, eli vakiopalotilaa jää 12,5 kuutioon. Ja nyt kun ajetaan 182 kuutiolla, niin on tietysti selvää, että tämä kansihan ei siihen mene silleen paikalleen, vaan siitä seuraa sitten joku 15:1 puristussuhde, ellei korkeampikin jopa. Ja tietysti moottori todennäköisesti ei lähde edes käymään niillä seteillä, ja jos lähtee, niin hyvin erikoista voi olla toiminta ja nakuttavaa meininkiä. Niinpä laitellaan tätä kanta tästä kuntoon. Aloitellaan sillä, mulla on tässä akryylilevy. Leikataan akryylilevystä pala tuohon kanteen, tiivistetään se, porataan siihen reikä ja siinä on lääkeruisku. Öljyllä mitataan palotilan tilavuus. Ruvetaan sitten katselemaan, että mistä höyletään tavaraa pois. Nyt meillä on kansi siinä. Tulppa kiinni, venttiilit kiinni, tiiviit, kaikki putsattu toi pinta. Tässä on levy. Perus akryylilevy porattu. 4 reikää kiihdytyspulteille plus 1, mistä töräytetään sitten öljyt sinne. Ja tässä vaiheessa niin otetaan tiivistemassaa ja siitä joka puolelle vähän. Näin. Nyt meillä on kansi tiiviinä. Siinä on akryylit päällä. Sitten voidaan aloittaa. Ja 14 millilitraa. Sitten voidaan purkaa ja alkaa katselemaan sitä vähän tarkemmin. Noniin, nyt on sitten kansi purettuna. Nämä venttiilit on vaihdettu just viime syksynä, näissä ei ole mitään. Ne tuli sen nokkaketjurempan yhteydessä. Pako ja imu. Ei näy mitään ongelmia, noi voidaan läpätä kuitenkin uudestaan tohon vielä kiinni sitten. Ja sitten tähän palotila-asiaan. Palotila on 12,5 kuutioa. Me mitattiin äsken 14, joka johtuu siitä, että siinä on kupumäntä ja se mäntä syö sen 1,5 kuutioa pois siitä. Ja palotila pitäisi saada sinne 16 ja 17 väliin, niin saataisiin se puristussuhde sinne noin 12 tienoille noin. Lopullisen palotilan kooksi pitäisi tulla 16-17 kuutioa. On 12,5, joten 5 kuutioa täytyisi kehittää jostain sitten lisää tonne. Kannesta nähdään, että tulee 66 millinen mäntä, niin meillä on tämmönen vajaa 10 milliä, oikeastaan 8 milliä, eli 4 milliä per puoli varaa täällä tyhjää, mikä on tällä hetkellä tasainen, mikä ei todellakaan myöskään optimaalinen palotila seokselle millään tavalla. Eli tosta huitastaan Dremellillä mäkeä alas noin, ei yhtä jyrkästi, kun se menee tonne, vaan silleen, miten se mukavasti saadaan nyt, ettei liikaa nyt heikennetä noita venttiiliseetejä ja muita, että tulee kuitenkin pitävä palotila siitä vielä. Sitten ei muuta kuin ruvetaan vääntää Dremellillä ja katsotaan mitä tulee. Noniin, se olisi valmis. Tommonen kansi siitä nyt tuli sitten. Nyt tää palotilan leveys vastaa sitä meidän uutta mäntää, mikä on siis 10 milliä leveämpi kuin tää vanha. Nyt se sopii sinne ja siinä on tommonen pallon kalotti ja sitten tommonen toisen pallon kalotin siivu, että pitäisi olla aika oppikirjan mukainen
palotila ja kanavat tuli nopeasti tuossa tehtyä kans sen verran, mitä nyt niistä sai. Siellä on vesitila menee aika lähellä tuota kanavan seinämää, ettei paljon uskaltanut ottaa. Vähän otettiin ja vähän kavennettiin venttiiliohjureet kans sieltä. Ja nyt tietysti tähän loppuun voitaisiin sitten läpätä nämä venttiilit, vaikka nämä nyt ei vanhat venttiilit olekaan. Niin venttiilien läppäys. Tähän on monta tekniikkaa. Mä itse olen tykännyt tehdä näin, että tahnaa, venttiilit, pätkä muoviletkuu ja ihan perusakkuporakone. Ja noin näyttää aika hyviltä noin pinnat, niissä ei ole mitään, niin käytetään tällä kertaa vaan tää hieno versio tästä tahnasta, eli pikku töräys siitä, venttiili käteen ja tahnaa tasaisesti tänne sivulle ihan näin. Ja mielellään tuohon venttiilin varteen ei kauheasti sitä tahnaa, että se ei tuolla ohjurissa ei tee kauhean hyvää siellä. Noin. Laitettiin letku venttiiliin kiinni, noin. Siellä on tahnat välissä ja sit vaan tulta perään. Noin. Eiköhän se ole siinä. Ja näin. Meillä on venttiilissä uusi pinta, joka istuu täydellisesti tähän seetirenkaaseen. Leveydeltään joku 1,5 milliä suunnilleen. Se on oikein hyvä. Sitten seuraavaa. Sinnekin saatiin erittäin hyvä ja tasainen pinta, joka varmasti tiivistyy kyllä erinomaisesti tuonne kanteen. Sitten putsataan kaikki osat ja lyödään kansi takaisin kasaan. No niin. Tän näköinen tuli valmiista tuotteista. Siinä on kasattu kansi. Venttiilit paikallaan. Kanavat on pyyhkästy. Ja venat läpätty siihen vielä. Ei mitään, mä mittailin tuon palotilan tilavuuden. Siihen on tullut semmonen 2 kuutioa lisää tilavuutta ja se on oikein hyvä. Ja loppu säädetään sitten sylinteri alatiivisteillä kuntoon. Tosta saadaan dekkikorkeudeksi joku -1 milli tolle männälle, niin se puristussuhde pitäisi asettua sinne 12-13 tienoille suunnilleen. Näin. Semmonen jakso tällä kertaa. Minä kiitän kaikkia katsojia ja palataan projektin pariin taas.